Moi Ville, mahtavaa, että pääsit tulee tänne vähän tekee siipiä ja puhuu vähän kastikkeista. Ja mä ajattelin, että kun sä oot mennyt ympäri maailmaa tuon matkustanut, niin tehdään kanan siipiä, chicken wingsejä, tehdään niille tommonen vähän trendikkäämpi tällä hetkellä kastike, eli ei tehdä hot saucea, vaan tehdään srirachasta. Sekoitetaan sitä ja hunajaa, tehdään siitä siiville kastike. Mä laitan noin kanasiivet tonne niin sanotusti rasvakeittimeen uimaan. Siellä ne tulee hyvin itekseen, niille ei tarvitse tehdä mitään. Sä oot matkustanut pitkin maailmaa tuon sun ammattis niin kuin takia ja onks nyt sulla joku suosikkimaa tällä hetkellä tai mistä sä oot ruokakulttuurissa eniten niin kuin viehättynyt? Et onko se ollut Ruotsi vai Jenkit vai? Kyllä se oli niin, että kun tietysti mä lähdin Sveitsiin, mä olin jo niin 30 tietämissä, että oli jo vähän semmoista niin kuin arvosti ruokaa ja oli Luganossa, eli siellä italiankielisellä alueella, ja se oli makea mesta tavallaan. Siellä se niin kuin oikeasti se, vaikka oli urheilusta kysyn, niin joukkueessa jätkät ja muutenkin ihmiset, joita siellä oppi tunteen, niin ne arvosti vähän sitä dolce viittaa ja sitä nautintoa, oli se sitten viini tai hyvä ruoka tai muuta. Ja täytyy sanoa, että kulinaristi niin kuin vasta syntyi itsessäni siellä. Mulla jäi ainakin semmoinen fiilis siitä Sveitsistä ja varsinkin siitä Luganosta, että sun pitää tietää, mistä sä haet sen raaka-aineen. Joo, ja se kulkee aika paljon siellä niin kuin ihan vaan sitten suusta suuhun, että on jotain tiettyjä makeita grottoja jossain vuorilla, joita joku perhe on pitänyt 50 vuotta ja edelleenkin pitää, mutta ne on vaan auki tietyn ajan vuodesta 2 päivänä viikossa. Ja jos ne on auki ja sinne pääsee ja saa varattua paikan, niin kannattaa kyllä käydä. Joo. Niin just. Upeita paikka. Ja se mikä siellä oli musta tosiaan hauskaa silloin kun me vietettiin siellä aikaa, niin oli se liha tai kala tai kasvis, niin ne oli semmosenaan ja sit sulla oli hyvät kastikkeet. Kyllä. Se niinku, niitä aika harvoin sotkettiin keskenään jo valmiiksi. Että hyvä tuore raaka-aine halutaan tarjota niinku aika lailla sellaisena. Sitä, kyllä, niin. kyllä. Ja sitten siihen saa kylkeen sitten semmoista makua kuin itse toivoo. Niin just. Onko sun mielestä se NHL-kiekko myös muuttunut? Kun mun mielestä Suomessa ja Euroopassa on muuttunut tosi paljon, niin onko NHL suht samanlaista kuin oli vaikka 10 vuotta sitten? Isompi ja nopea kaveri on varmasti edelleenkin NHL-seurojen mieleen, mutta se ei ole nyt enää niin kuin itsestään niin kuin selvää, että tarvii olla iso. Voi olla myös pieni ja vikkelä ja nopea ja pärjätä hyvin. Ja se on tietysti oikein hyvä asia tälle lajille. Mua on aina kiinnostanut se, että siellä NHL:ssä puhutaan ihmisten pelaajien palkoista ja ne on isoja rahoja, se on iso showta, mikä siellä pyörii ympärillä. Niin miten siellä se ravinto? Onko siellä niinku joukkueella omat kokit vai onko niillä vaan tietyt ravintolat, missä aina käydään vai hoitaako vastustaja sen ruuan? Silloin just kun itse pelasin ja se alkoi tulla siinä 2000-luvun puolivälissä, että joukkueet alkoi palkkaamaan kokkia, joka tuli tekemään aamiaista tai mahdollisesti niin kuin pelipäivinä lounaan hallille. Ja totta kai roadilla sitten niin hotelleistahan saa oikeinkin hyvän lounaan ja näin poispäin. Mutta muuten aika lailla ollaan edelleenkin mun mielestä siinä pisteessä, että pelaajat itse vastaa siitä, että mitä syövät. Ja useampi ja useampi sitten hakee siihen ihan niin kuin apua. Maistetaan meidän aikaansaannosta ja dippaillaan siitä, ole hyvä. Aika hyvä. Tosi makea siis, mutta silti chili. Kyllä on hyvä. Vähän kiellettyä, jos me näitä maan syötäisiin, niin me oltaisiin varmaan ennemmin NFL:ssä kuin NHL:ssä. Kiloja tulisi aika paljon. No, mutta tämähän on protskuu vaan. Ei enää katsella niin tarkkaan. Se on hyvä, nyt on aika nauttia. Mahtavaa Ville, kun tulit käymään. Kiitoksia. Joo, kiitos. Arvostan ja kokeile kotona ja tarjoa kavereille kesällä. Huikeita ruokia, kisastudio. Niin on, sinne sopii tosi hyvin.